Tämä Artekin A805 lattiavalaisin eli enkelisiipi on vuonna 1954 suunniteltu Helsingin kansaneläkelaitokselle. Tämä valaisin on valkoista metallia ja tässä jalkaosassa on musta nahka, joka on käsin ommeltu Suomessa. Tämä valaisee kauniisti sekä ylös että alaspäin ja myös täältä näiden ritilöiden välistä tulee nätisti tämä valo. Tämä on tosi tukeva ja melko raskas tämä valaisin. Ja yksi Artekin klassikoita.